Tämä jakso ansaitsee varoituksen. Tämä jakso sisältää tosi raakaa ja vaikeata kuunneltavaa. Se ei ole lasten korville ja videon alle on linkattu matalan kynnyksen mielialachatit ja tukipalvelut. Älä pelkää hakea apua, jos tarvitset sitä. Mä oon Emilia ja tää on sarja lapsuuden traumoista. Eli ota kuppi kahvia, vedä viltti päälle tai tee vaikka samalla kotitöitä, mut kuuntele sydämellä. Osa nimistä on muutettu ja kaikkein raaimmat kohdat mä oon jättänyt kokonaan pois. Ihan vaan suojellakseni niitä, ketkä mun mielestä on jo sovittanut tekonsa. Mä haluan sanoa heti alkuun, että vaikka mä oon aikuinen, niin mun keho muistaa edelleen ihan kaiken, mitä lapsuudessa tapahtui. Se muistaa pelon ja varuillaan olon ja sen, miten jokainen äänikin saa kehon jännittymään. Ihan jo parisuhteen alussakin, niin mä olin tosi säikkyjä. Keho vaan muistaa niin paljon. Mut mun siskot Tee ja Tee sijoitettiin meille, kun he olivat vaan 1,5–2-vuotiaita. Ja ehkä siksi mä muistan pätkiä lapsuudesta niin varhain. Heistä tuli mulle enemmän kuin siskoja. He oli mun leikkikaverit, ihmiset, joita mä olisin suojellut vaikka mun hengellä. Mutta he näki myös sen ruman puolen musta, joka purkautui pelon ja vihan ja uupumuksen keskellä. Ja siitä mä oon edelleen tosi pahoillani. Mä muistan, kun me muutettiin omakotitaloon. Mä muistan, kun käytiin kattoo sitä ekaa kertaa. Leikittiin vaatekomeroissa ja juostiin ympäriinsä. Ja äiti kysyi, että pidetäänkö me siitä talosta. No totta kai me pidettiin. Oli tosi paljon tilaa, piha oli iso ja hetken kaikki tuntui hyvälle. Mutta sekin oli enemmän sit kulissien ylläpitoa. Ei ollut naapureita, jotka olisi kuullut. Ja toi mun tunne ei kestänyt kauan. Koko mun lapsuus oli vähän niin kuin kaksoiselämää. Koulun ja kodin välillä. Semmoista tyhjyyttä, joka vaan kasvoi mun sisällä. Jokainen muisto ala- ja yläasteelta on kuin tikari mun sydämessä. Se haavaa vuodena verta, mutta ei jättänyt ikuisen arven, joka kiristää vieläkin. Ja miksi mä lähdin kertoa kaiken uudelleen, vaikka se olisi repiä haavat auki? Mä en itekään ehkä täysin tiedä. Mutta ehkä mä kannan edelleen mukanani tot kaksoiselämää. Ja mä haluan päästää siitä irti, jotta mä voin elää vaan yhtä. Ihan vaan mun omaa elämää. Mun siskot kävi silloin aina kerran kuussa kotilomalla omalla äidillään ja mä jouduin selviytyä yksin. Mä olin tosi kateellinen heille. Miksi he pääsivät pois siitä paskasta, mutta mä en. Silloin kaikki mun äidin väkivalta, oli sitten henkinen tai fyysinen, haukkumista tai nälvimistä, ja se kohdistui vaan muhun. Välillä äiti saattoi lähteä päivätansseihin ja sitten vaihtui yöksi jollekin miehelle. Tai meille tuli joku tuntematon mies yöksi. Ja mun piti huolehtia, että mä sain syödäkseni. Viikonloppuisin oli myös aina siivouspäivä. Mä jouduin siivoa koko 124-öisen asunnon ihan yksin. Jos joku matto oli vinossa tai se huomasi, että mä en ollut imuroinut maton alta, niin mä sain ihan järkyttävät huudot. Ainut kohokohta viikonlopussa oli, että jos äidillä sattui olemaan rahapäivä, niin silloin hän saattoi tilaa pizzan ja mä sain syödä siitä puolet. Ja senkin mä säännöstelin sillä, että se riittäisi mulle koko viikonlopuksi. Kun mun siskot tuli takas, mä olin tosi kuormittunut ja uupunut. Mä olin ollut vaan mun päihtyneen äidin seurassa tai yksin. Mä olin kateellinen heille. Vaikka mä kaipasin heitä, niin mä purin sen kuitenkin väärin. Mä huusin heille, joskus jopa löin tai potkasin. Mä olin lapsi, joka toisti sen saman, mitä oli itse kokenut, koska kukaan ei näyttänyt mulle parempaa keinoa. Muistan, kun 6-vuotiaana mä etin mun äitin asunnosta. Mä en muista, mitä asiaa mulla hänelle oli, mutta mä en löytänyt häntä. Ja mä tiesin, että jos lappua ei ole pöydällä, niin hän ei ole kaupassa, vaan hän on todennäköisesti takapihalla. Joko tupakalla tai sitten hoitamassa pihaa, minkä hän koki tosi tärkeäksi, koska kulisseja oli pidettävä yllä. Muistan, kun mä kävelin kodinhoitohuoneeseen
Mä näin äidin takapihan terassilla sikari kädessä. Ulkona oli tosi tuulista. Se istui siinä rappusilla. Mä avasin varovasti ovea ja mä kysyin hiljaa, että äiti. Ja samaan aikaan se tuuli tempas ovea ja repäsi sen mun käsistä ja se kolahti se päin sen selkään. Ihan painajainen silloin kun äiti sattui. Mä ajattelin vaan, että nyt tulee selkäsauna. Mä muistan kuinka mä vaan tärisin. Mä koitin peruuttaa hitaasti taaksepäin. Hän vitun kakara, se paiskasi mua ovella. Hän huusi ja nousi rapulta seisomaan kuin joku purkautuva tulivuori. Ja mä tiesin mitä oli edessä. Se oli vahinko. Mä yritin huutaa, mutta ääni hukkui hänen omaa huutoa. Mä yritin etsiä piilopaikkaa. Kodinhoitohuoneessa oli mattoja pinossa ja niiden takana oli vaatekomero. Mä ryntäsin sinne komeroon, vedin oven kiinni ja asetin jalat seinää vasten. Koko mun kehon voimalla mä roikuin siinä oven kahvassa. Mä en voinut sen aueta. En nyt. Mä tunsin kuinka kyyneleet valui mun poskilla ja ne poltteli. Sydän hakkas niin lujaa, että mä kuulin sen mun omissa korvissa. Mä roikuin kahvassa niin kuin elämä riippuisi siitä. Mulla oli pakko pitää se ovi kiinni. Mutta mä en jaksanut. Hän riuhtasi oven auki. Ja mä ajattelin vaan, että nyt mä kuolen. Mun äiti tarttui vaan hiuksista ja nosti mut ilmaa. Hiuksiin repeili irti. Se kipu oli ihan päänahkaa polttavaa. Ja mä yritin pidellä hänen ranteesta kiinni. Mä huusin ja itkin, että päästä irti. Mutta ei hän päästänyt. Hän heitti mut sen mattopinon päälle. Mä käperryin sikiöasentoon ja ootin vaan iskua. Avokämmän iskimään kasvoihin ja nyrkki kylkeen. Perkele, etkö sä ymmärrä, että mulla on selkävika? Hän huusi ja sitten hän lähti. Mä jäin mattopinon päälle itkemään. Lopulta mä muistan, kun mä konttasin komeroa, käperryin nurkkaan ja itkin siellä vaan hiljaa. Mä en uskaltanut poistua sieltä. Äiti huusi teelle, mitä mä olin muka tehnyt. Hän valitteli selkää ja haukkui mut sairaaksi. Seuraavan päivän hänen selässä oli mustelma. Hän aina sanoi musta, että mä kävin nukkumaan enkelinä ja heräsin yhtenä aamuna vaan piruna ja se piru ei ikinä kadonnut. Noi kokemukset on kulkenut mun mukana aikuisuuteen asti. Sisäinen turvallisuuden tunne oli tosi pitkään täysin hukassa. Mä tavallaan luotin ihmisiä, mutta en koskaan täysin. Se jatkuva varuillaan olo ja jännitys kehossa, että joku räjähtää. Se opetti mulle, että maailma ei ole paikka, missä voi olla täysin turvassa. Se vaikutti tosi paljon ihmissuhteisiin päätöksiin. Siihen, mitä mä sallin itselleni iloa tai läheisyyttä. Mutta ajan myötä mä opin rakentaa se uudelleen. Ja perheen myötä mä rakensin kodin, jossa kukaan ei pelkää. Mä aloin tunnistaa, että miten keho muistaa ja miten se voi rauhoittaa. Ja ymmärsin, että turva ei ole vain tunne. Se on prosessi, minkä voi opetella pala palalta. Ja musta tuntuu, että vasta kun mä pystyin rakastamaan itteeni, niin alkoi syntyä tunne, että miten oikeasti voi olla turvassa.